Katsokaa sitä. Siellä on niin ihanasti muurahaisia. Älkää kysykö miksi me katsomme muurahaispesiä, mutta tämä on. Niin. Lisälkää kysytä. Jos te kysytte, te olette aivan idiootteja. Koska me ollaan muurahaiskuvaajia. Vai mitä? Vai mitä me ollaan kuin muurahaiskuvaajia? Lähdetään sille toiselle. Joo. Me paussitetaan siksi ajaksi. Joo, me ollaan aika lähellä toista. Mä kuvaan tämän ajan tässä nyt. Kun me mennään sinne vai mitä? Kuvaatko sä ääneen? Kiva tehdä. Siis haistakaa paska, jos te kysytte kommenteissa, mitä? Miksi me kuvataan muurahaisia? Haistakaa paska, jos te sanotte tollaista. Koska... Ja jos dislaikkaatte, dislaikatkaa vaan. Mua lähellä jo. Avaatko sä ato? Tuolla siis, tuon alla on iso muura. Noin, näettekö? Ihanan näköinen. Kattokaa, otetaan vielä lähikuvaa. No, näettekö kuinka hieno? Ja niitä ei saa Tähän lähden vielä ainakin vähän matkaa. Niin. Ja mennään takas kotiin. No ei nyt heti ennen. Mä otin takia. Tuossa on muuten iso. Joo, vähän. Ei vittu. Tossa noin hieno kivi vai mitä? Puita on vähän edes, kiivetään sen päälläkin. Nähdään taas täälläkin. Moikka!